Tällä kikalla sä estät laseja huurtumisen. Pistämällä saippua laseihin pystyy estämään, että ne huurtuu. Toinen tapa on käyttää tällaisia Areenan Swipe-laseja. Ilmeisesti näissä Areenan Swipe-laseissa on 10 kertaa parempi huurtumisen esto. Ja se aktivoituu silleen, että pyyhkäsee vaan näitä lasien sisäpintoja. Mä pistän nää lasin testiin ja ilmoittelen kevään aikana, että miten nää on toiminut.